Tässä lähdettiin taas nyt vierailevan tähden kanssa autoileenkin. Niin, tässä lähdettiin vähän autoileen tässä ideaparkkiin kohti, sunistellaan tässä. Katsotaan mitä tuo tullessaan. Kipastaanko alkossa vai ei? Sen näkee sitten. Tässä sitä mennään kovaa vauhtia. Kovaa vauhtia. Kohta kyllä. Kovaa vitun vauhtia. Joo, niin tästä eteen jatketaan täältä siihen. Niin, mä sain kato se. No niin, ilta menee täällä hyvin, eli tässä vierailevan tähden kanssa ilta menee mukavasti. No miten nää lähtee nää? Kyllä se siitä lähtee. Niin, niin, mutta kato, mitä nappulta pitää painaa. Niin, ja ilta saa käänneltyä tota autoa. Niin, ja sitä vierailevan tähti testaa tällaista PS2-version peliä tässä nyt. Niin, kohta se lähtee se peli sieltä päälle ja... Ja saadaan kahvit tosta päälle tosta ja... Pankkari soi. Niin ja... Pari puhelinkin soi. Niilo 22. Hano. Kukas se? Niilo 22. Aha. Joku siellä yritti soittaa, en tiedä kuka siellä oli. No niin. Pitäskö sulkee puhelimen kautta pistää äänettömään? Päin äksää vaan. No niin, nyt se lähtee se peli siitä sitten, jees. Jes? Ylös vai ristikolla vaan painat. Niin. Millä vilun ristikolla? Tosta vaan. Jee, ylös. Ja äksää vaan. No niin, nyt päästään sitten kohta pelaamaan, kun se seivataan tonne koneelle ja... Siitä vielä oleva tähti testaa sitten sitä peliä siinä. No niin, nyt se pääsee testaa. No niin. Nyt paina starttia, start-nappia, niin lähtee peli päälle sitten. Ja siitä vaan äksää ja peli päälle. Arkane siitä vaan ja... Siitä se... Sitten, millä se liikkuu tai mokkia tulee käydä? Ristikolla tai sitten tatilla liikuttaa. Tästä se testailee ja... Jaha. Tästä saadaan kahvia. Kahvin kanssa meille on salmiakki kossu. Joo. Me ruvetaan tässä jauhaan peliä ja ei. Katsotaan täältä. Näihin kuvioihin tunnen täältä tähän.